ja sitten ensimmäinen satula voitettu. Ja lähdetään tietysti alaspäin ja niin kuin näkyy, niin tuolla vähän kiemurtaa tuo polku, joka nousee sitten taas tonne seuraavaan satulaan. Oi vaan kamera heiluu, tulee niin kovaa. Taina tapansa mukaan kärjessä tiedustelemassa reittiä. Minä pidän huolen siitä, että pysytään reitillä. Ja kuvailen täältä takaa, mutta ei muuta kuin homma jatkuu. No niin, tervehdys taas täältä New Zealand Traililtä. Ollaan Takatimu-trackillä. Ja voin sanoa, että on taas melkoista native bussia. Eli vauhti ei päätä huimaa ja aika liukkaat juuret ja melkoista rytelikköä. Sinne se aina häviää taas rytelikköön. Ja tätä nyt ilmeisesti on seuraavat reilu 100 kilometriä, että nautitaan tästä nyt sitten oikein olan takaa. Tai ei mielellään olan takaa, vaan pysytään pystyssä ja ollaan sitten ehjänä jossain vaiheessa. Mä yritän vielä etsiä sen tainan tuon vihreän repun kanssa, niin tuollahan se jossain hiippailee. No niin, moro.